Moro, tää on mun eka video. Tää tulee olemaan tosi lyhyt video, koska mulla ei ole paljon oikeastaan sanottavaa tässä, muuta kuin mä vaan vähän jäppään siitä, että mitä mä tuun tekemään tälle kanavalle tulevaisuudessa. Ja mä puhun tässä mun vanhan gameplayn päälle. Eli tosiaan mä tuun tekemään pelivideoita, ainakin tämän kanavan alussa pelkästään pelivideoita. En tiedä vielä sitten ihan tulevaisuudesta. Mutta siis mä haluan tehdä tälle kanavalle peleistä videoita, joita työ haluatte. Ja myös joskus, mitä myös itse haluan. Ja te voitte ehdottaa kommenteissa, mitä pelejä te haluatte. Pleikkaripelejä ja VR-pelejä. Niin mä sitten valihan sieltä, että mitä mä voisin pelata. Mutta siis en tuu siis kaikkia pelaamaan niitä pelejä, mutta tunnin osa varmaan tuun pelaan niistä. Ja mulla tässä muuta sanottavaa oo. Muistakaa tykätä ja tilata ja se on moro.